Moikka! Lähdetään yhdessä tutustumaan rohdosalaan. Hei! Hei! Tervetuloa rohdosalaan. Rennalle vain. Hei! Mä olen Maggi, rohdosalan toinen omistajista, ja mä toimin teidän oppana tänään tänne meidän tiloihin. Pääsette vähän näkemään, että mitä meillä tehdään ja millaista täällä rohdosalassa on. Meillä on täällä noutotukku. Kaikki ammattilaiset on tervetulleita tänne ostoksille tutustumaan meihin. Ja mä kerron vähän, että mitä muutakin meillä täällä sitten tehdään. Miten ammattilaiset meillä yleensä käy, niin ostosten lisäksi koulutuksissa. Meillä järjestetään tuotesarjojen koulutuksia ja teemakoulutuksia täällä meidän omissa tiloissa. Yksi meidän kouluttajanakin toimivista henkilöistä, Kati, on täällä valmistamassa seuraavaa päivää. Mitäs on? Meillä on Ella-Vache-koulutusta tulossa huomenna. Ja asiakkaita tänne vierailulle sen myötä sitten. Rohdosalahan on tosiaan tämmöinen kosmetiikan tukku- ja maahantuontiyritys. Ja kun puhutaan maahantuonnista, niin silloin yrityksen sydän on varasto. Ja sen ympärillä meillä täällä kaikki onkin rakentunut. Ulospäin näkyy yleensä ihanat mainostaulut ja kauniit tuotepakkaukset, mutta arki on sitten tämmöistä tuotehyllyjen seassa työskentelyä. Tänne meille tulee meidän kaikki sarjat, joka kuukausi tulee jokaisesta sarjasta vähintäänkin tuotteita, jotta kaikki on sitten mahdollisimman tuoretta ja on sitten sillä tavalla hyväkuntoista laittaa eteenpäin sitten taas sinne kauneushoitoloihin ja sieltä eteenpäin loppukäyttäjille. Ja kaikki tuotteet, mitkä meillä sitten lähetetään asiakkaille, joita ei täältä sitten haetakaan, niin niitä on pakkaamassa meillä yleensä Sara. Sara toki muutakin tekee, mutta että jokainen paketti lähestulkoon on hänen käsiensä kautta sitten asiakkaille. Sarahan on meillä myös myynnissä ja monelle asiakkaalle tärkeä yhteyshenkilö, että auttaa siinä yrittämisen arjessa. Ja sitten varaston ohella on toki tämä meidän konttorin puoli myöskin, missä meidän tiimi työskentelee. Myyntityötä, markkinointia, sarjojen tunnettuutta, paljon semmoista taustatyötä sarjojen eteen, jotta varmistetaan, että sitten kaikki tuotetiedot on saatavilla ja tuotteet on lainmukaisia ja kaikki pakkausmerkinnät kunnossa, koulutusmateriaalit ja sen sellaiset, niin täällä työskentelee Mia ja Sara ja Kati ja Katja. Katja tässä kohtaa on koneensa äärellä ja täältä sitten asiakkaisiin päin yhteydessä. Katjahan on talossa ollut kanssa todella pitkään ja monen asiakkaan tärkeä yhteistyökumppani. Meillä tosiaan niin on tukku avoinna kaikille alan ammattilaisille ja yrittäjille ja olette tervetulleita meillä käymään ostoksilla tai tapaamassa meitä muuten vaan. Tyypillisesti ollaan avoinna arkisin 8:30–4. Toki välillä poikkeuksiakin voi olla, että aina kannattaa soittaa ja jos ostoksille tuu, niin mehän voidaan kerätä jo tuotteet valmiiskin, jos soitat etukäteen ja kerrot tulostasi. Toivottavasti nähdään pian.